No niin, tervetuloa tähän influenssa-webinaariin, jonka THL on teille valmistanut, kun me taas kohdataan influenssa ja mietitään, mitä kaikkea meillä pitäisi olla silloin tehtynä. Täällä studiossa mun kanssa on Niina Ikonen ja näiden ohjeiden tekemiseen on myös osallistunut Viivi Isoniemelä ja Susanna Jääskeläinen meiltä. Ja sitten meillä on tietysti meidän supernainen Niina Strömberg, joka on tämän webinaarin yleisjärjestäjä ja ottaa vastaan kysymyksiä teiltä. Jos nyt esityksen aikana niitä tulee, niin voitte hänelle lähettää siihen osoitteeseen, joka tuossa kokouskutsussa, webinaarikutsussa oli. Ja lähdetään liikenteeseen, mitä kaikkea meidän pitäisi tänään käydä läpi. Lista on aika pitkä. Mietitään, minkälainen viime influenssakausi oli, miten rokote viime kaudella toimi, mitä me voidaan odottaa tulevalta kaudelta epidemiologisesti ja rokotteen osalta, rokotteiden jakelusta ja antamisesta ajankohtaista, potilasasiakirjojen merkinnöistä ja sitten myöskin, miten tulevan kauden epidemia me tullaan seuraamaan. Ja sitten otetaan kysymyksiä siellä välissä, mutta että lopuksi sitten, jos on vielä jäänyt jotain selittämätöntä tai mieltä painamaan, niin otetaan niitä sitten myös. Influenssa on tauti, joka on influenssaviruksen aikaansaama, joka on kuumeinen tauti ja sen kirjo taudin vakavuudelta on hyvin erilainen. Meillä on sairaalassa hoidetut influenssatapaukset ja sitten meillä on hyvin lievät, jopa oireettomat influenssatartunnat. Ja kaikki influenssa ei suinkaan näy päälle päin, että ihminen on infektion saanut. Arvioiden mukaan 4-50 miljoonaa ihmistä saa oireisen influenssan EU-maissa vuosittain. Ja tämä arvio perustuu niille laskemille, joita on esimerkiksi Iso-Britanniassa tutkimuksen pohjalta nähty. Eli rokottamattomista noin 1-20 infektoituu joka kausi. Ja näistä infektoituneista noin 1/4 sairastuu ja loput pysyy oireettomana. Eli jos me mietitään koko influenssataudin taakkaa, niin ne laboratoriopositiiviset influenssatapaukset, ne on vain jäävuoren huippu ja meidän yhteisössä liikkuu paljon ihmisiä, joilla on lievempää tautia ja he on tartuttavia silloin, kun he sitä virusta nenänielussaan kantaa. No, ne teistä, joilla on kiire seuraaviin tehtäviin, niin tässä on semmoinen influenssan tietoisku, joka me tullaan tässä käymään läpi yksityiskohtaisesti. Viime kaudella meillä oli AH1N1-virukset, jotka aloitti sen kauden, ja kausi jatkoi sitten AH3N2-viruksilla, ja B-viruksia me ei nähty juuri lainkaan. Muutamia yksittäisiä havaintoja Niina on tehnyt omassa laboratoriossaan Niistä näytteistä, joita olette hänelle lähettäneet. Rokotteiden teho oli jonkin verran odotettua alhaisempi kiertävien virusten monimuotoisuuden vuoksi. Tulevalla kaudella meillä on käytössä samat rokotevalmisteet kuin viime kaudella, eli meillä on niin sanottuja nelivalenttisia rokotteita, ja niitä on sekä pistettäviä että sitten lapsille nenäsumutteita. Kohderyhmissä ei ole tapahtunut mitään muutoksia, ne pysyy entisellään, mitä viime kaudellakin suositeltiin. Rokotteet tulee saapumaan maahan tavanomaista myöhemmin ja ne jaetaan väestöpohjaisesti, jotta mahdollisimman pian mahdollisimman moni rokotteensa saisi. Näytetään siitäkin sitten aikataulua, lähettämisen aikataulua, että tiedätte, miten te sijoitutte siellä. Ja kansallisten rokotusohjelman rokotteiden merkintä on tärkeä, koska koko meidän seuranta perustuu siihen sekä rokotuskattavuuden että rokotusten vaikuttavuuden ja turvallisuuden osalta. Merkinnät on äärimmäisen tärkeitä. Eli tässä pähkinänkuoressa se, mitä me tullaan teille sanomaan, ja mennään nyt sitten yksityiskohtaisemmin siihen, että minkälainen tuo viimeinen influenssakausi oli, jota dominoi tuo A-virus. Niina, sä varmaan kerrot meille tarkemmin sitten. Mitä olet löytänyt? Kerrotaan, mitä havaintoja ollaan tehty viime kaudesta. Eli, sun pitää varmaan vaihtaa.
Eli tässä on, meillähän on useita seurantavälineitä, millä me seurataan tätä meidän influenssaepidemian etenemistä ja minkälaisia influenssaviruksia kiertää kauden aikana. Tässä on kuvattuna viikoittaiset influenssakäynnit, jotka perustuvat terveyskeskuksessa tehtyihin influenssan kaltaisen taudin vuoksi tehtyihin käynteihin. Tämä tieto me saadaan avohilmoista, missä nämä potilaskäynnit on kirjattu tietyllä diagnoosikoodilla. Tässä on kuvattuna 4-5 viimeisimmältä epidemiakaudelta, ja tämä antaa hyvän kuvan siitä epidemian etenemisestä ja alkamisesta ja voimakkuudesta. Mustalla viivalla on kuvattuna tämän kauden eteneminen, ja keltainen katkoviiva kuvaa niin sanottua epidemiakynnystä, eli milloin kun se ylitetään, niin puhutaan epidemiaa. Sitten punainen katkoviiva ylhäällä on tämmöinen korkean epidemiakynnyksen raja, eli aktiivisuus on silloin korkealla tasolla. Ja kuten saattaa huomata, viime kausi, joka tässä tosiaan mustalla kuvattuna, niin oli selkeästi lievempi kuin 3 edellistä kautta. Epidemiakynnys ylitettiin tuossa tammikuun alussa ja vasta, eikä tätä korkeata epidemian kynnyksen rajaa ylitetty laisinkaan, ja sitten epidemiakynnyksen alapuolelle mentiin tuossa huhtikuun puolivälissä. Tätä samaa tietoa tätä influenssan kaltaisen taudin vuoksi tehtyjen käyteen perusteella on mahdollista myös sit seurata niin kuin epidemian etenemistä niin kuin alueittain, ja on huomattu, että eri epidemiakausien suhteen niin kuin sekä tämä eteneminen että voimakkuus ja että alueelliset erot voivat olla hyvinkin merkittävästi erota toisistaan. Ja sen takia on ihan tässä pannut vierekkäin viime epidemiakausi, joka tuolla oikealla puolella kuvattuna, ja sitten 2 epidemiakautta taaksepäin. Harmillisesti tässä nyt näissä kartoissa on pikkusen eri värit, mutta sen verran sanottakoon, että toi kaikista vaalean keltainen on tuossa sinisellä, ja sitten noi punaiset on samalla tavalla tuollakin punaisia tuolla 2017-2008. Ja kuten siitä pystyy huomaamaan, niin tuossa loka-joulukuun aikana toinen rivi vasemmalla oikealta tässä viime kaudella 2008-2009, niin vasta niin kuin yksittäistä ja vähäistä tämmöistä influenssa-aktiivisuutta esiintyi muutamissa sairaanhoitopiireissä, tai se on tuossa toisella rivillä, ja tammikuussa tämä aktiivisuus lähti lisääntymään, ja kunnes sitten helmikuun alun ja maaliskuun puolivälissä se oli sitten kohtalaista lähes koko maassa. Mutta samalla tavalla me ei niin kuin nähty kuin 2017-2018 kaudella, kun me nähdään tuolla kolmannella rivillä, niin ei samalla tavalla oltu nähtävissä tämmöistä korkeata aktiivisuutta, mitä tuolla näkee, että koko Suomi oli lähes punaisena koko ajan. Ja sitten ihan muutamissa sairaanhoitopiireissä alin rivi niin oli vielä huhti-toukokuussa pientä aktiivisuutta todettavissa. Eli tämä mun mielestä erittäin hyvin kuvaa sitä tilannetta, miten erilaisia meidän erilaiset epidemiakaudet todellakin ovat. Tässä on sitten vertailtu tartuntatautirekisteriin ilmoitettuja influenssalöydöksiä, ja siinä katsottu influenssa A- ja B-virusten osuudet näistä raportoiduista tapauksista. Ja siinä on selkeästi nähtävissä se, että kuinka epidemiakaudet eroavat siinä, että mikä on se valtavirus. Yleensä se valtavirus on influenssa A, joka on tuossa kunkin kauden kohdalla kuvattuna vihreällä, ja sitten influenssa B-löydökset sinisellä. Ja viime kausi, joka tuolla kaikista oikeimpana on, niin on nähtävissä, että se oli lähes ainoastaan tartuntatautirekisterin raportoitiin influenssa A-löydöksiä, mutta että B-löydöksiä oli hyvin pieni määrä. Itse asiassa raportoitua B-löydöksiä oli ainoastaan alle 200 tapausta. Jos sitten katsotaan, niin kausia, milloin B:tä on esiintynyt alle 10%, niin siellä ei ole kuin 2011, 2012 ja,
ja 13, 14, 16, 17. Yleensä sitä pidetään, mutta siinä näkee nämä kaudet eroa kaikilla tavoin, niin aktiivisuudessaan, alkamiseltaan, etenemiseltään ja myös ihan tältä kiertävien virusten osuudeltaan ja minkälaisia kiertää. No, tässä on tarkemmin kuvattuna tartuntatautirekisteriin ilmoitetut influenssalöydökset niin viikoittain, ja siinä on neljältä viimeisiltä epidemiakaudelta. Vasemmanpuoleisessa graafissa on kaikki influenssalöydökset, siinä on A- ja B-löydökset yhteensä. Mustalla on kuvattuna viime epidemiakausi, ja siitäkin, kuten näistä aiemmista, on jo havaittavissa, kun katso sitä influenssa-aktiivisuutta, joka perustuu influenssakäynteihin terveyskeskuksissa, niin viime kausi myös löydösmäärien osalta jäi selkeästi matalammaksi kuin mitä aiempina kausina. Tällöin näitä yksittäisiä oikeanpuolimmaisessa kuvassa on sitten eriteltynä influenssa A- ja B-löydökset. A-löydökset aina kiinteällä viivalla ja B-löydökset tuollaisella katkoviivalla. Ja siinäkin on nähtävissä, että aina saman epidemiakauden aikaiset löydökset on kuvattu samalla värillä, että jos katsotaan esimerkiksi 2016-17 sininen viiva, jolloin oli hyvin voimakas influenssa A-kausi, B-tapauksia juurikaan raportoitu, ja samaan niin kuin havaittavissa nyt myös tämän kauden osalta, että ei siellä mustaa katkoviivaa juuri näy suhteessa määrällisesti kuin verrattuna noita influenssa A-tapauksia. Yksittäisiä näitä A-tapauksia, influenssalöydöksiä raportoitiin jo lokakuun puolella. Joulukuun alussa ne lähti nousuun, ja itse asiassa vasta toukokuun lopulla niin ne vähenivät selkeästi. Jos mennään sitten tarkemmin katsomaan, minkälaisia viruksia meillä sitten kiersi, minkälaisia ne epideemiset virukset sitten oli. Tämä kausi tosiaan niin valtaviruksena kiersivät influenssa-A-virukset, jota Hanna tuossa aikaisemmin jo mainitsikin. Siellä esiintyi molempia näitä alatyypin viruksia, H1N1-viruksia ja H3N2-viruksia. Virusten valtasuhteessa tapahtui epidemia-aikana muutos, mikä näkyy hyvin tuosta graafista. Siellä on pandeemiset H1-virukset kuvattuna punaisella ja sinisellä sitten taas H3-virukset. Ja siinä selkeästi näkee, kuinka se löydösmäärät siirtyvät siitä punaisesta lähteen siirtymään siniseen. Eli meillä tapahtui suoraan tämmöinen selkeästi nähtävissä, että meillä oli aika, jolloin molempia viruksia kiersi samanaikaisesti, mutta kausi käytännössä loppui siihen, että löydökset oli pääsääntöisesti sitten H3N2-alatyypin viruksia. Influenssa B-viruksia ei meidän omassa seurannassa todettu, että ainoastaan tartuntatautirekisteriin ne muutamat löydökset, mitä on, niin on Suomessa todettuja. Influenssakauden vakavuutta voidaan arvioida niin kuin seuraamalla tämmöistä talvista ylikuolleisuutta. Ja tässä ylikuolleisuudessa niin verrataan influenssakauden aikaista kuolleisuutta verrataan kauden ulkopuoliseen kuolleisuuteen. Ja tässä ylikuolleisuuden vertaamisessa tai arvioimisessa on kuitenkin huomioitava se, että kaikki kuolleisuus ei johdu epidemiakauden aikana influenssasta, vaan siellä on muitakin tekijöitä, jotka voivat vaikuttaa siihen kuolleisuuteen ja sitä kautta niin kuin ylikuolleisuuteen. Ja näitä muita tekijöitä on esimerkiksi kylmä sää ja muut taudin aiheuttajat. On arvioitu, että maailmanlaajuisesti 3-5 miljoonaa, todetaan noin 3-5 miljoonaa vakavaa influenssainfektiota vuosittain, joista 290 000–650 000 kuolemaa johtaa kuolemaan. Euroopan tasolla näitä ennenaikaisia kuolemia, influenssasta johtuvia ennenaikaisia kuolemia, on arvioitu olevan noin 15 000–70 000. Nämä on aika suuret nämä vaihtelut, mutta tämä johtuu juuri siitä, että epidemiakaudet vaihtelee hyvin paljon. Ja myös se, että minkälaisia viruksia epidemiakauden aikana kiertää.
Ylhäällä vasemmanpuoleisessa graafissa on kuvattuna neljältä viimeisimmältä epidemiakaudelta ylikuolleisuutta. Punainen tuommoinen aaltoviiva kuvaa sitä, mikä on tuon algoritmin arvioitu perustaso, mikä olisi kuolleisuus. Mustalla viivalla on arvioitu, että onko se kuolleisuus mennyt niin kuin yli sen perustason, tai mitä se on ollut perustason, niin kuin verrattuna perustasoon. Ja aina talvikuukaudet on niin kuin kuvattuna tuossa graafin harmaalla, ja siitä talvikuukauksista sitten se epidemiakuukaudet tai epidemia-aika, influenssaepidemia-aika on kuvattuna sinisellä tai rajattu tuossa sinisellä. Ja sen perusteella, jos me katsotaan kolmea edellistä epidemiakautta, niin on havaittavissa selkeästi, että talvinen ylikuolleisuus oli vähäisempää kuin edellisenä kausina. Jos mennään sitten vähän tarkemmin, minkälaisia ne kiertävät virukset oli verrattuna rokotevirukseen. Dian vasemmassa puolessa on tämmöinen geneettinen sukupuu, missä verrataan tätä kiertäviä viruksia aina rokotevirukseen. En lähde tässä sen tarkemmin näitä avaamaan. Siellä on niin kuin vaakasuorien janojen pituus, niiden yhteenlaskettu pituus, niin kuvaa sitä, kuinka paljon kyseiset virukset poikkeavat aina toisiin, eli mikä on se niissä tapahtuva mutaatioiden määrä. Olen sinne sitten laittanut niitä eri geneettisiä ryhmiä, mitä tiedetään kiertäneen ja sitä kautta katsonut, että onko niitä suomalaisissa kannoissa todettu. Ja jos me katsotaan tätä H1N1 alatyypin viruksia, niin tosiaan oli kauden valtavirus epidemiakauden alussa. Ja kuten voitte huomata, sinisillä ja punaisilla palleroilla on kuvattuna suomalaiset kannat, niin nämä kaikki suomalaiset kannat sijoittu viiteen eri geneettiseen ryhmään. Suurin osa kuitenkin näistä, vaikka ne on geneettisesti erilaisia, niin vastasivat kumminkin melko hyvin sitä rokotevirusta, mikä viime kaudella oli. Ja näiden tietojen perusteella, mitä me sitten aina eri puolilta maailmaa WHO saa, niin WHO antaa suosituksen. Ja tämän syksyn rokotteeseen WHO suositteli tämän tiedon perusteella ja mitä maailmalta tuli näistä kiertävistä, että H1N1-virusrokotteessa suositeltaan päivitettävän, jotta se vastaisi entistä paremmin tulevan kauden epidemisiä viruksia. H3N2-virusten osalta ne oli valtavirusepidemian loppuvaiheessa. Tässä samalla tavalla on kuvattuna Suomessa kiertäneitä viruksia verrattuna niitä niin sanottuihin referenssiviruksiin ja rokotevirukseen. Ja sielläkin on sitten laitettuna niitä eri geneettisiä ryhmiä, mitä kiertää. Ja H3N2-virusten osalta tämä virusten geneettinen moninaisuus on vain jatkunut. Tämä on ennenkin jo tiedetty ollut useamman viime vuosien aikana ollut ilmiö. Ja juuri tämä moninaisuus ja rokotevirusten kasvatus kananmunissa on osaltaan ollut vaikuttamassa siihen, että rokotteen antama suoja H3N2-viruksia kohtaan on ollut hieman heikentynyt. Viime kauden epidemiset virukset sijoittu lähinnä kahteen isoon ryhmään, tuonne 302A1-ryhmiin, joka oli se vallitseva virus. Siellä on pienempi ryhmi, mutta sitten tammikuun lopulta meillä Euroopassa ja myös meillä Suomessa huomattiin, että on lähtenyt lisääntymään tuommoiset 3C3A-ryhmän virukset. Ne kiersi hyvin laajasti Pohjois-Amerikassa, mutta ei niinkään Euroopassa. Ja juuri tämän uuden tyyppisten, tai ne ei ole uuden tyyppisiä, mutta ne niin kuin tietyllä tavalla niistä tuli tämmöinen alkonäytti, että ne, niin kuin, niiden määrät alkoi epidemiakauden loppuvaiheessa lisääntymään, oli se syy, minkä takia WHO tarvitsi lisäajan miettiäkseen, mikä olisi paras mahdollinen virus tulevan kauden rokotteeseen. Ja kun he sitten selvitteli tätä ja he huomasivat, että on selkeästi nähtävissä, että nämä
tuolla alhaalla olevat juuri 3C3A-virukset, niiden määrät lisääntyi suhteessa muihin, niin WHO antoi syksyn suositukseen, että myös H3N2-virus päivitettäisiin tulevan kauden rokotteeseen, jotta se vastaisi paremmin mahdollisesti tulevan kauden epideemisiä viruksia. Oletusarvona oli siis, että nämä, joita vähemmissä määrin nyt tällä viime kaudella kiersi, olisivat mahdollisesti se tulevan kauden epideeminen virusryhmä. Influenssa B-virusten osalta meillä ei varsinaisesti niin kuin Suomen dataa ole, koska meidän omassa seurannan puitteissa me ei niitä influenssa B-löydöksiä havaittu. Tämä tilanne oli hyvin samankaltainen muualla Euroopassa. Hyvin vähäisessä määrin B-virukset kiersi muuallakin Euroopassa. Ja edelleen molempia influenssa B-kehityshaaran viruksia kiertää maailmalla. B-Yamagata-virusten tämä muuntelu on vähäisempää. Ne vastaa hyvin rokotevirukseen. Sen B-Victoria-haaran viruksissa sen sijaan on ilmaantunut myös tämmöisiä uudenlaisia muuntuneita viruksia, jotka ensimmäisen kerran todettiin 2 epidemian kautta sitten. Tällä hetkellä sielläkin se muuntelu on vähän lisääntynyt. Ja tuolla alhaalla olevassa kuvassa olen ympyröinyt nuo 3 erilaista B-Victoria-haaran geneettistä virusryhmää. Ja tämän perusteella niin WHO ei sitten oli sitä mieltä, että rokotteeseen ei tarvitse muutosta verrattuna edelliseen kauteen. Siinä oli silloin jo edelliselle kaudelle syksylle 2018 huomioitu tämä uuden tyyppisten virusten ilmaantuminen, ja se oli jo sisällytetty syksyn 2018 rokotteeseen. Tässä on kuvattuna sitten WHO:n suositukset pohjoiselle pallonpuoliskelle rokoteviruksista. Ja se on vuodesta 2006 lähtien tämän syksyn rokotteeseen, ja punaisella on kuvattu aina silloin, kun WHO on suositellut rokoteviruksen muutosta verrattuna edelliseen kauteen. Ja tämä kuvastaa hyvin sitä tilannetta, että influenssavirukset on erittäin muuntuva virusryhmä, ja ne muuntuu koko ajan. Ne muuntuu jopa epidemiakauden aikana, niin kuin tuossa aiemmin mainitsinkin, H3N2-virusten osalta saattaa ilmaantua uudenlaisia viruksista muunnoksia, jotka sitten lähtee lisääntymään, ja niiden määrät, osuudet kasvaa. Ja meillä itse asiassa tänä aikana tuolla ei ole kuin 2 epidemiakautta, milloin rokotevirusta ei olisi suositeltu muutettavan laisinkaan mitään rokotevirusta rokotteeseen. Eli käytännössä tämä kuvaa sitä, että rokote joudutaan päivittämään lähes jonkin viruksen osalta lähes vuosittain. Mikä sitten myös on se, että se rokotte pitää ottaa myös vuosittain, jotta saisi sen päivitetyn ja parhaiten niin kuin ne vasteen niitä viruksia vastaan, mitkä epideemisenä kiertävät. Tässä on, Hanna, oli se, mitä viime kausi antoi. Mitä vaikutuksia näillä olisi ollut, niin kuin, miten ne rokotteet itse asiassa toimivat nyt sitten viime kaudella? Hyvä, katsotaan sitä, koska sehän, että virukset kiertää, on mielenkiintoista, mutta että toimiko ne rokotteet niitä vastaan hyvin, niin lyhyt vastaus on, että kyllä ne toimi kohtuullisen hyvin, huolimatta siitä, mitä sä kerroit, että ne oli geneettisesti niin paljon muuntuneet, että oli niin erilaisia virusalatyyppejä liikenteessä. Mehän ollaan Suomessa siinä mielessä hyvässä asemassa, että meillä on niin sanottu rekisteripohjainen seurantajärjestelmä, joka tarkoittaa sitä, että kun te kirjaatte ne annetut rokotusannokset sinne potilastietojärjestelmään, niin ne tiedot välittyy sitten valtakunnalliseen rokotusrekisteriin, ja sitten me voidaan yksilöllisesti linkata
niitä annettuja annostietoja esimerkiksi nyt sitten tartuntatautirekisterin laboratoriolöydöksiin, kuten että kenellä on ollut influenssanäyte positiivinen ja kenellä ei. Ja tällä tavalla me voidaan sitten laskea rokotteen tehoa. Toisaalta sitten jos meillä on joku turvallisuushuoli, niin sitten me voidaan yhdistää sitä tietoa myöskin hoitoilmoitusrekisteriin tai avohilmorekisteriin tai syntymärekisteriin ja katsoa sitten, että oliko rokotetuilla vähemmän tai enemmän tiettyä haittatapahtumaa rokotetuilla. Tämä on erinomaisen hyvä kultakaivos oikeastaan, jos ajattelee niin kuin maailmanlaajuisesti, että me pystytään vastaamaan aika moneen kysymykseen. No, jos me nyt katsotaan sitten tätä rokotuskattavuutta, millä tavalla se on elänyt viime kausina ja viimeisimpänä tuolla oikealla näette näille 3-6-vuotiaiden ja sitten pienten lasten ja sitten ikäihmisten influenssarokotuskattavuudet ja näette, että onhan tämä koko ajan elänyt parempaan suuntaan, että pienillä lapsilla niin ollaan tuolla yli 40% kattavuuden keskimäärin, pikkulapsilla jopa niinkin hyvin kuin 42% ja ikäihmisillä 65+ täyttäneillä niin ollaan noin 50%, eli joka toinen ikäihminen on saanut influenssarokotteensa. Ja nämä on niin kuin ajatellen taas Eurooppaa, niin nämä on erinomaisen hyviä lukuja, mutta tietysti jos me verrataan näitä sitten muihin, esimerkiksi muihin kansallisen rokotusohjelman rokotuskattavuuksiin, niin onhan nämä jonkin verran alhaisemmat. Eli tässä vielä tekemistä riittää. Ja se, mikä on mielenkiintoista Suomessa, on se, että meillä on hyvin suuret alueelliset erot. Et jos nyt katsotte tätä karttaa tässä, missä on katsottu pienten lasten 6-35 kuukautta, niin heidän influenssarokotuskattavuudet viime kaudella, niin näette, että siellä on suuria eroja terveyskeskuskohtaisesti. No, jotka on merkitty mustalla, se tarkoittaa sitä, että sieltä joko tiedot ei välity, tai sitten siinä on niin paljon tiedon välityksen ongelmia, että niistä ei lukumääriä voida sanoa, mutta niistä, joista tietoa on käytettävissä, näette, että siinä on selvä tämmöinen itä-länsi-gradientti, että jostain syystä meillä Itä-Suomessa annetaan rokotuksia enemmän. Tämä pätee sekä pikkulapsiin että ikäihmisiin, eli influenssarokotukset on syystä tai toisesta suositumpia Itä-Suomessa kuin Länsi-Suomessa. Ja jos teillä on siihen vastauksia, niin todella mielellään kuullaan, että mikä se on. Ja varsinkin, jos teillä on viisasten kiveä, että mitä asialla voisi tehdä, niin aina parempi. No, sitten kun me ollaan yhdistetty noita rokotustietoja näihin laboratoriovarmistettuihin influenssalöydöksiin tartuntatautirekisteristä, tarkastellaan tässä graafissa lapsia 6 kuukaudesta 6 ikävuoteen. Ja tuolla alhaalla X-akselilla näette menee kalenteriviikot ja ylhäällä näette rokotteen tehon. Ja kaiken kaikkiaan voisi sanoa, että lapsilla niin influenssarokotteen teho oli kohtalaisen hyvä A-viruksia kohtaan. Ja tässä on nyt sitten klimpattu yhteen sekä AH1 että AH3N2. Ja näette myöskin semmoisen trendin, että ajassa tuo rokotteen teho jonkin verran muuttuu. Että siellä epidemiakauden alkaessa ja keskivaiheellakin rokotteen teho oli oikeinkin hyvä, mutta sitten se pikkuhiljaa laski siitä. Ja ne selitykset tässä on osittain ehkä se, että kun tuo epideminen virus muuttui H3N2, me tiedetään, että sen kohdalla niin ei lapsilla eikä aikuisilla eikä ikäihmisillä päästä yhtä hyvin tehoarvioihin kuin H1N1 kohdalla. Se näkyy tässä. Ja sitten toinen kysymys, mitä on paljon mietitty, on se, että se suojan teho jonkin verran myöskin laskee ihan niin kuin johtuen siitä immuniteetista, että influenssarokotteiden immuniteetti niin on jonkin verran heikompi kuin monen muun kansallisessa rokotusohjelmassa käytetyn. Mutta sitten yksi asia, mikä näissä myöskin kannattaa ottaa huomioon, on se, että jos nyt sitten ne merkinnät ei olekaan kohdallaan, niin tällä tavalla kun me niin kun väestöpohjaisesti lasketaan näitä lukuja, niin silloin jos ihminen, joka on saanut rokkoaineen ja tulee merkityksi, että hän ei ole saanut, niin silloinhan nämä rokotuksen tehoarviot, niin ne on harhautuneita nollaa kohti. Eli tarkoittaa, että me saadaan alhaisempia rokotteen tehoestimaatteja kuin mitä ne todellisuudessa on. Eli näihin täytyy suhtautua sillä tavalla varauksella, että nämä antaa suuntaa, mutta että tämä ei ole ihan kirkossa kulutettu, että näin se olisi, mutta uskoisin, että jos me sanotaan, että rokotteen teho on kohtuullisen hyvä, niin me olemme aika hyvin totuuden äärellä.
No sitten jos me katsotaan, mikä tämä rokotteen teho on ollut A-virusta vastaan 65 vuotta täyttäneillä, niin näette, että täällä myös ajassa rokotteen teho on jonkin verran elänyt. Se on kohtalainen, se on noin 20%, tarkoittaa, että jokainen yksi viidestä influenssasta niin on saatu ehkäistyä rokotetulla. Ja tämä perustuu niihin arvioihin, mitä meillä on noin 500 000 rokotetusta ja noin 500 000 laboratoriovarmistetusta löydöksestä. Ja samat harhan ja sekoittavien tekijöiden lähteet pätee näihin ikäihmisten arvioihin kuin tuossa äsken lapsilla keskusteltuna. Sitten voisitte, tai monesti meiltä kysytään sitä, että kun se teho ei kuitenkaan ole paras mahdollinen, niin kannattaako sitä rokotetta ylipäänsä antaa? Ja meidän vastaus on, että ilman muuta se kannattaa antaa sen vuoksi, että influenssa on kuitenkin niin yleinen. Muistatte niistä ensimmäisestä slaidista, että 1/10 saa infektion ja näistä noin 1/4 saa reilun taudin. Niin tämä on niin yleinen tauti, että jos miettii sitä tautitaakkaa, mitä me pystytään ehkäisemään, niin se on niin suuri, että sillä on merkitystä niin yksilölle kuin väestölle. Ja joka tapauksessa, jos mietitään näitä eri suojautumiskeinoja, niin influenssarokote on kuitenkin meidän paras olemassa oleva keino suojautua influenssalta. Mikään muu ei ole yhtä tehokas. No, sitten sen lantin toinen puoli, kuinka turvallinen influenssarokote on, niin siitä kun on katsottu näitä Fimealle ilmoitettuja influenssarokotteiden haittoja viime kaudelta, ja nämä on nyt siis tosiaan niitä haittailmoituksia, joita terveydenhuollon ammattilaiset eli te, tai sitten rokotteen itse saanut ihminen on tehnyt, niin kaikista noista noin 1,7 miljoonasta annetusta pistettävästä rokotteesta, niin on saatu yhteensä 281 haittailmoitusta, joista 61 on ollut vakavia. Ja nämä vakavat on yleensä olleet ohimeneviä, yleensä allergisia, voimakkaita allergisia, anafylaktisia reaktioita, jotka on sitten saatu hoidettua hyvin. Kiitos teidän hyvän hoidon. Fluence Tetrasta, joita annettiin tai oli jakelussa 73 000 annosta, niin yhteensä Fimea oli saanut 12 ilmoitusta, josta 3 oli vakava ja ne oli lähinnä vakavia allergisia reaktioita. Ja toki haittavaikutussignaalien lähteitä on muitakin, on tieteellisiä julkaisuja ja on mediaa ja erilaisia epidemiologisia tutkimuksia, mutta tässä on nyt käsitelty ne passiivisen seurantajärjestelmän tietoon tullut ilmoitukset. Näiden valossa niin voisi sanoa, että influenssarokote on erityisen turvallinen. Haittoihin pitää varautua, jokaisessa rokotussessiossa pitää olla valmius hoitaa anafylaktinen reaktio ja sitäkin tämä niin kuin Fimean haittailmoitusrekisteri niin meille kertoo, että näitä tapahtumia oli viime kaudella ja tulee olemaan tulevallakin kaudella. Niihin pitää varautua. No, mitä sitten me voitaisiin odottaa tulevalta kaudelta? Niina, mitä sä sanot? Me aina sanotaan, että influenssa on yllätyksellinen ja varmaa on vaan se, että se tulee, mutta että mitä muuta me voitaisiin siitä sanoa? Niin mikä sun viisaus on? No sanotaan, niin kuin sanoit, että se on yllätyksellinen, mutta katsotaan sen perusteella, juuri ei näy mitään. Katsotaan sen, yritetään arvioida tilannetta vähän sen perusteella, minkälainen kausi eteläisellä pallonpuoliskolla on ollut. Eli eteläisen pallonpuoliskon kausihan on ajoittuu meidän kevät, kesä, syksyyn. Se alkaa tässä vaiheessa, alkaa jo hiipumaan useimmasta maasta. Eli kuten tuolla mainitsenkin, niin influenssa-aktiivisuus on vaihdellut maittain, se on ollut kohtalaisesta korkeaan. Ja tällä hetkellä lähes kaikissa eteläisen pallonpuoliskon maissa, joilla epidemia on ollut käynnissä, niin on aktiivisuus jo hiipumassa ja aktiivisuus vähenemässä. Valtaviruksena meidän viime kauden tapaan on ollut H1N1-virukset ja H3N2-virukset. Näissä on pikkusen ollut maittain eroja ja vähäisessä määrin on kiertänyt P-virukset. Eli tämä on melkein kuin toisto meidän viime kaudesta. Ja pääasiallisesti ne virukset, jotka siellä on kiertänyt, niin on edustaneet P-Victoria-viruksia. Toki siellä niitä Yamagata-viruksia.
Tässä ylhäällä tässä on sitten kuvattuna tässä kartalla, tämä on muutama päivä sitten ilmestynyt viimeisin tilannekuva influenssasta maailmalla. Siinä on eri maiden kohdalla värit erilaiset ja se kuvaa sitä, että mikä se aktiivisuus, paljonko niitä on prosentuaalisesti löydetty niitä tapauksia. Kyllähän siellä niin kuin Euroopankin päällä on niitä, mutta ne on yksittäisiä, kun sitten sen sijaan noissa eteläisen pallonpuoliskon maissa, Afrikkaa ja Australia ja niin edespäin, niin siellä on sitten keltaisen eri sävyjä, joka kuvaa sitä myös aktiivisuutta ja sitten siellä on kuvattuna, että mitä eri viruksia siellä on havaittu. Ja kaikki niitä erilaisia viruksia tällä hetkellä on kiertänyt. Eli käytännössä mikä tahansa sieltä voi sitten rantautua meille Suomeen ja Eurooppaan yleensä. No mikä tosiaan se tilanne tällä hetkellä? Eteläisellä pallonpuoliskolla influenssa-aktiivisuus on vähenemässä. Se näkyy tuossa ylimmästä graafista. Siellä on nähtävissä, että noin sinisen eri sävyt on influenssa-A-viruksia ja ruskeen eri sävyt kuvaa influenssa-B-viruksia. Kuten saattaa huomata, niin kun sitä nytten B-virusta, niitä on kiertänyt samanaikaisesti eteläisellä pallonpuoliskolla A-virusten kanssa, mutta niiden osuudet on ollut vähempiä kuin niitä on esiintynyt vähemmän kuin influenssa-A-viruksia. Nyt se B-virusten osuus on kasvanut, kun A-virusten osuus on vähentynyt. Toki myös löydösmäärätkin on vähentynyt. Pohjoisen pallonpuoliskon tilanne on kuvattuna, löydösmäärät on kuvattuna alemmassa graafissa ja niin kuin huomata saattaa, se epidemiakausi on ajoittunut sinne vuoden vaihteeseen ja vuoden alkuun. Eli tällä hetkellä pohjoisella pallonpuoliskolla ei ole havaittavissa influenssa-aktiivisuutta. Ja tämä tilanne on myös meillä Suomessa. Yksittäisiä influenssalöydöksiä on raportoitu tartuntatautirekisteriin sekä A- että B-löydöksiä, mutta tämä ei ole mitenkään poikkeuksellisia. Näitä tapauksia aina on ja joka vuosi havaitaan. Ja osa näistä usein on myös matkustuksen kautta saatuja tartuntoja. Mistä sitten saa tietoa influenssatilanteesta meille niin kuin tulevana kautena ja muulloinkin? Eli meillä on THL:n infektiotaudit, verkkopalvelun sivut ja siellä meillä on tämä ajantasainen influenssakatsaus, jota kun epidemia käynnistyy ja tässä myös syksyn myötä päivitetäänkin, mutta ei niin usein, mutta epidemian käynnistyä puretaan päivittäin viikoittain tai aina silloin, kun tilanne jollakin tavalla sitä vaatii, että on meillä jotain uutta tietoa sinne. Euroopan tasolla on mahdollista seurata Euroopan tilannetta viikoittain ilmestyvässä ECDC:n Euroopan tautikeskuksen ja WHO:n yhteisjulkaisussa Flu News Europeista. Ja WHO:n maailmantilanne, joka ilmestyy joka toinen viikko, niin on löydettävissä tuon diassa olevan linkin kautta. Sen lisäksi me sitten julkaisemme vuosittaisen seurantaraportin kauden päätyttyä. Viime kauden seurantaraporttia on tekeillä viimeistelyvaiheessa ja varmaan ihan tässä lähiviikkona ilmestyy. Siellä on edellisiltä kausilta, mutta että tulee sitten tarkempi kooste, jos kiinnostaa sitä tarkemmin käydä läpi. No, tämä nyt tiedetään mitä on. En tainnut kauheasti antaa kovin tarkkaa. Meillähän ei ole tiedossa ainakaan mitään sellaista, mikä viittaisi, että jotain poikkeavaa olisi nyt liikenteessä tai viruksissa olisi muuntumista, mutta kaikki on aina mahdollista, kuten me ollaan tässä vuosien varrella, kun ollaan tätä polkua menty, niin huomattu. Hyvä uutinen on kuitenkin se, että ainakin australialaiset sanoo, että heillä rokotteen teho on ollut parempi kuin mitä he odotti. Eli se kertoo sitä, että ainakaan mitään hirveän suurta uutta muutosta A-viruksissa ei ole tapahtunut. Ei, että ei meillä ainakaan vielä ole mitään. Siitä me uskotaan, että näin mennään koko kausi. Joo. Hyvä. Mutta siis katsotaan taas siihen kristallipalloon. Sä toit tämän tänne studioon. Tämä on se, mitä me katsotaan. Toi myös tämän viruksenkin, mikä meillä on täällä, että influenssavirukset, että se on niinku siinä
myös, että se on se meidän hyvä ja paha. Tämä näyttää kiltiltä, mutta että vastaako se sitten näitä niin. Rokotteita, mitä me ollaan saatu käyttöön. Eli meillä on samat rokotevalmisteet kuin edellisellä kaudella. Siellä on 2A ja 2B-virusta. Ja niin kuin sä sanoitkin jo tuolla, niin WHOhan näiden tämän viruksen muutosten myötä muutti suosituksensa niiden A-virusten osalta, että siellä on uusi AH1, N1 ja uusi AH3, N2. Ja tämä on toive siitä, että se rokote vastaisi paremmin niitä kiertäviä viruksia, mutta että aika näyttää sitten, miten asia on. Jos me katsotaan nyt nämä tulevan kauden influenssarokotteet, osa teistä ne tuntee jo ihan hyvin, käytitte niitä viime kaudella, mutta ne teistä, jotka on uusia näille asioille, niin otin tähän tämmöisen yhteenvetoslaidin, jossa on nämä markkinoilla olevat influenssarokotteet, ja siellä vihreällä on merkattu ne, mitä me käytetään tällä hetkellä meidän kansallisessa rokotusohjelmassa. Eli meillä on lapsille elävää heikennettyä rokotetta, kauppanimeltään Fluence Tetra, ja sitten meillä on kaikille ikäryhmille tämmöistä pintaproteiini subunit rokotetta, jonka kauppanimi on Vaxigrip Tetra. Ja markkinoilla toki Euroopan maissa on paljon muitakin rokotteita, niitä on tässä listattu, mutta tietääkseni niin näistä juurikaan mitään ei ole Suomessa yksityisellä sektorilla, mutta se asia täytyy tarkistaa sitten, kun influenssakausi alkaa, että mitä apteekista sitten vielä lisää saa, mutta että kansallisessa ohjelmassa me pelataan näillä kahdella rokotteella. Eli pistettävällä Vaxigrip Tetralla, joka on nelivalenttinen pintaproteiinirokote, jossa uutena käyttöaiheena on raskaus, ja koska se on uusi rokote, niin siihen sisältyy tämä tämmöinen musta kolmio lisäseuranta sen vuoksi, että se on ollut markkinoilla sen verran vähän aikaa, että toivotaan, että jos jotain erityistä huolenaihetta on, että se mahdollisimman pian sitten tuodaan rekisteriviranomaisten tietoon. Ja sitten meillä on tämä nenäsumuterokote, nelivalenttinen elävä heikennetty Fluence Tetra-rokote, ja siinä sen kompositio näkyy tuossa, mitä siinä on olemassa Terveysportista ja meidän sivuilta, THL:n sivuilta näette tarkemmin yksityiskohtia, että minkälaisia rakenneaineita siellä on. Ja rokotevirukset on tosiaan sitten WHO-suosituksen mukaisesti sinne tuotu. Eli tässä näette, mitä virusantigeeneja ja viruksia niissä rokotteissa on ja kuinka paljon niiden määrä on sitten mikrogrammoina tai millilitraa annosta kohden. Eli toivotaan, että nämä maailman terveysjärjestön suosittelemat ja rokotteisiin valitsemat virukset sitten vastaa mahdollisimman hyvin niitä kiertäviä viruksia, jotta me saataisiin paras mahdollinen teho rokotteille. No ketkä sitten on oikeutettuja saamaan maksuttoman kausi-influenssarokotteen? Kohderyhmät on ihan samat kuin viime kaudella. Eli sosiaali- ja terveydenhuollon, lääkehuollon henkilöstö, raskaana olevat naiset, kaikki 65 vuotta täyttäneet, kaikki 6 kuukauden, 6 vuoden ikäiset lapset, sairautensa tai hoitonsa vuoksi riskiryhmiin kuuluvat, vakavalle influenssalle alttiiden henkilöiden lähipiiri ja sitten varusmiespalveluksessa aloittavat miehet ja vapaaehtoisen asepalveluksen aloittavat naiset. Ja näiden lisäksi myös vielä laitosmaisissa olosuhteissa asuvat, eli vankilassa olevat ja sitten vastaanottokeskuksissa olevat. Eli nämä on ne, mitä asetuksessa THL määrääminä ryhminä niin on oikeutettu saamaan maksuttomat kausi-influenssarokotteet. Käytännössä me ollaan saatu paljon kysymyksiä siitä, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa. Että ketkä on nyt sitten semmoisia, jotka sairautensa vuoksi on alttiina vakavalle influenssalle. Ja mä lainaan tässä, kuten viime kauntanakin, niin Vantaan kaupungin tartuntatautilääkärin Kirsi Valtosen erinomaisen hyvää listaa tarkennuksia siitä, mitkä olisi tämmöisiä lääketieteellisiä riskiryhmiä. Ja niitähän on hyvin pitkä joukko. Ja Kirsin saatesanat on se, että käytännössä rokotus kannattaa antaa kaikille, joilla on minkäänlaista viitettä riskisairaudesta. Eli ei tarvitse vaatia erityistä todistusta siitä, että yksityispuolella esimerkiksi hoidetaan astmaa, vaan että rokotuksen voi antaa, jos potilas itse kertoo, että hänellä on astma ja hänellä on siihen lääkitys.
Tämä lista suinkaan ei ole kaiken kattava eikä täydellinen, vaan vapaata harkintaa pitää terveydenhuollon ammattilaisen käyttää, että olisiko juuri tämä tauti niin sellainen, joka altistaisi ihmisen vakavalle influenssalle. Ja jos on suurta epävarmuutta, niin toki hoitaja voi konsultoida lääkäriä tämmöisissä tapauksissa. Eli tämän mukaisesti mennään. No, toinen kysymys sitten, joka on paljon puhututtanut, että mikä se lähipiiri oikein on, että ketkä siihen kuuluu. Ja me ollaan pyritty sitä linjaamaan niin, että lähipiirit kuuluu ne, jotka asuvat tai ovat säännöllisesti tekemisissä vakavalle influenssalle alttiin henkilön kanssa. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että siinä pitää olla tämmöinen henkilökohtainen kontakti, koska influenssa leviää pisaratartuntana. Eli jos säännöllisesti olette fyysisesti lähitekemisissä sen alttiin henkilön kanssa. Ja tässä erityisesti tavoitellaan sitä, että ne ihmiset, jotka itse ei pysty sille influenssarokotteelle muodostamaan hyvää, riittävän hyvää suojaa, niin he sitten meidän ympärillä olevien ihmisten avulla, jotka rokotuttaa itsensä ja sillä tavalla ei sitten pärskäyksien myötä niin sairastuta sitä lähipiiriin kuuluvaa. Että tällä tavalla saataisiin sitä epäsuoraa suojaa. Ja sillä tavalla ajatellaan, että ne on ne, jotka sairautensa vuoksi kuuluu riskiryhmiin, jotka on näitä 65 vuotta täyttäneitä, joilla se immunopuolustuksen vahvuus muodostaa omaa suojaa, pikkuhiljaa hiipuu ikääntymisen myötä. Ja alle 6-kuukautiset lapset, jotka ei oman ikänsä vuoksi ole oikeutettuja saamaan rokotteita, ja sitten raskaana olevat, joilla tiedetään, että influenssa voi olla hyvinkin vakava tauti sekä raskaana olevan itsensä että syntymättömän lapsen näkökulmasta. No, meille on tullut etukäteen tämmöisiä kysymyksiä, jotka Niina on teiltä meille kerännyt, ja yksi siellä oli tällainen, että toiveena on sama kuin kaikkina edellisinä vuosina, että toivon mahdollisimman selviä ohjeita siitä, kenelle kaikille influenssarokotetta tarjotaan riskiryhmien lähipiirinä. Erityisesti sekaannusta ja tulkintaeravuuksia aiheutuu meillä neuvoloissa siinä, ovatko riskiryhmäläisiä paitsi raskaana olevat ja alle puolivuotiaat lapset, myös kaikki muut lapset, joille rokotetta tarjotaan. Itse olisin taipuvainen ajattelemaan, että alle vuoden ikäisen lapsen voi hyvin laskea riskiryhmäläiseksi, vaikka hän olisinkin jo sen ikäinen, että saa rokotteen itse. Ja näinhän tietysti on, että pieni lapsi alle vuotias ei itse vielä kovin hyvin muodosta suojaa, jonka vuoksi me itse asiassa heille suositellaan, että jos ei ole saanut aikaisempaa influenssarokotetta, niin sitten tällä kaudella saa 2 annosta, että ilman muuta tämmöinen voidaan laskea lähipiiriin, varsinkin jos vanhemmat itse näin haluaa. Eli ei ole syytä lähteä siinä epäämään heiltä rokotteita, ja varsinkin jos vanhempien tahtotila tällainen on. Mutta kuten sanottua, niin tämä on semmoinen veteen piirretty viiva, että semmoista ehdotonta totuuttahan tästä ei ole, että kuka sitten lähipiiri olisi. Johonkin se viiva on vedettävä, varsinkin silloin, jos rokotteista on pulaa. Eli silloin toivoisin, että me noudatetaan tätä tavoitelistaa, mitä on. Mutta ilman muuta, kuten kysyjä sanoo, niin hän itse ajattelee, että ne on alle vuotiaat, ja näin hyvin voidaan ajatella ja perustellakin. No, toinen kysymys sitten, mitä me saatiin etukäteen, on se, että olisiko kaikki yli 65-vuotiaat riskiryhmäläisiä niin, että jos viikoittain on tekemisissä mummin kanssa, rokotuksen voi tarjota koko perheelle. Ja tämänhetkisen suosituksen mukaan näin todella on, että jos viikoittain käy laittamassa mummille ruokaa tai auttamassa häntä kotiaskareissa, niin silloin ilman muuta voi ajatella, että ne perheenjäsenet, jotka mummin luona käy, niin kuuluu tämmöiseen lähipiiriin, ja heille rokote on hyvä antaa. No, paljon sitten on puhututtanut tämä tartuntatautilain pykälä 48. Se, että se on työnantajan velvollisuus huolehtia siitä, että influenssan vakaville seurauksille alttiita henkilöitä hoitaa riittävän kattavasti influenssaan vastaan rokotettu henkilökunta. Ja siinä pykälässä nimenomaan on vedottu potilasturvallisuuteen, että kun potilas tulee sairaanhuollon piiriin, terveyden tai sosiaalihuollon piiriin, että hänellä on oikeus siihen, että hän ei siellä saa influenssatartuntaa häntä
häntä hoitavilta ihmisiltä. Siinä on potilasturvallisuus nimenomaan fokuksessa, mutta yhtä lailla on kysymys ammattietiikasta, että me, jotka hoidetaan potilaita, niin meidän pitäisi itse nähdä se asia tarpeelliseksi, että me tehdään kaikki sen eteen, että meidän potilaat säästyy influenssan vakavilta seuraamuksilta. Erityisesti ne potilaat, jotka itse ei pysty influenssaa vastaan muodostamaan rokotesuojaa tai jotka sitten muutoin on hyvin hauraassa asemassa oman perustautinsa vuoksi. Ja niinpä tässä on lähtökohtana nämä kolme seikkaa. Eli potilaiden ja asiakkaiden hoitoon ja huoltoon osallistuvilla sosiaali- ja terveydenhuollon sekä lääkehuollon henkilöstöllä on oikeus ilmaisiin influenssarokotuksiin, mutta että työntekijän oman suojan lisäksi niin rokotusten tavoitteena on suojata välillisesti myös asiakkaita ja potilaita sen potilasturvallisuuden. Tästä käydään paljon polemiikkia. Tästä on olemassa eduskunnan oikeusasiamiehelle tehtyjä kysymyksiä ja tätä linjataan ja me pyritään linjaamaan sitä itse parhain mahdollisin keinoin, mutta että viime kädessä se on sen hoitavan portaan työnantajan velvollisuus katsoa, että tämän lain henki toteutuu siellä. Ja jos nyt katsotaan näitä kattavuuslukemia, kiitos tartuntatautilain pykälän 48, näissä on alustavia tietoja sairaanhoitopiireistä, joissa sairaaloiden henkilökunnan influenssarokotuskattavuutta on tutkittu, niin näette, että kyllä tällä pykälällä on ollut selvä vaikutus lisäämään potilasturvallisuutta. Rokotuskattavuus on erinomainen, viime kaudella 91%, kun se ennen tätä tartuntatautilain pykälää 48 oli noin 41% näissä samoissa sairaanhoitopiirin hoitopisteissä. No, me ollaan näihinkin saatu sitten kysymyksiä etukäteen. Tässä on yksi kysymys. Lähihoitajaopiskelijat harjoittelevat paljon päiväkodeissa, mutta päiväkodit eivät siis ole sosiaali- ja terveydenhuollon yksiköitä, eli ei velvoiteta rokotukseen tartuntatautilain perusteella. Voiko työharjoittelupaikka päiväkoti tämän edellyttää ohi tartuntatautilain? Ja kysyjä toteaa edelleen, että valitettavan paljon etenkin aikuisten lähihoitajaopiskelijoiden keskuudessa rokotevastaisuutta, niin tästä kysytään joka tapauksessa, vaikka suosittelemmekin sitä heille muiden harjoittelujenkin takia. Ja vastaus tähän on se, että tartuntatautilain nojalla niin tätä ei voida velvoittaa näitä lähihoitajaopiskelijoita, että ainoastaan tämä koskee silloin, kun tehdään työtä sosiaali- ja terveydenhuollon yksiköissä ja päiväkoti tämmöinen ei ole, että siihen vedoten ei tätä influenssarokotusta heiltä voida vaatia, mutta että sitten jos se toimii sosiaali- ja terveydenhuollon yksiköissä, niin silloin toki voidaan tähän lakiin vedoten, mutta että ajattelisin, että ammattietiikankin näkökulmasta niin lähihoitaja, opiskelija, niin oma ammattiylpeyttä olisi se, että hän itsensä olisi influenssarokottanut ja sillä tavalla niin suojaisi itsensä ja suojaisi lähipiirinsä, oli hän sitten töissä päiväkodissa tai sosiaali- ja terveydenhuollon yksikössä. Lisätietoa näistä vaikeistakin tulkinnallisista kysymyksistä me ollaan rakennettu tuonne THL:n verkkosivuille. Siellä on ihan oma sivunsa tästä tartuntatautilain pykälän mukaisen suojan arvioinnista toimintayksiköissä. On pyritty vastaamaan niihin kysymyksiin, mitä teiltä ollaan saatu tässä parin vuoden kuluessa. Että käykää katsomassa sieltä, jos nuo sivut ei ole teille tuttuja. Jos sieltä joku oleellinen asia teidän mielestä puuttuu, niin kertokaa ihmeessä, niin yritetään parantaa näitä sivuja, koska nämä on tehty meidän yhteisen toiminnan ja potilasturvallisuuden parantamisen nimissä. No, sitten näistä rokotteiden jakeluista ja annostelusta. Tästä on teille jo tullut sinne jo kesällä ja elokuussa viimeksi tämmöinen uutinen siitä, että influenssarokotteiden jakelu alkaa tavanomaista myöhemmin, että aikataulu on huomioitava myös rokotusten suunnittelussa, koska meillä on edessä haastava kausi. Rokotteet tulee maahan tavallista myöhemmin, joka johtuu siitä, että maailman terveysjärjestö halusi olla mahdollisimman varma siitä, että heillä oli riittävän hyvä käsitys näistä kiertävistä influenssaviruksista,
jotta he osaisivat sitten antaa sen suosituksensa mahdollisimman tarkasti. Ja niinpä rokotevalmistajat joutuivat aloittamaan sen H3N2-rokotusvirusten valmistuksen noin kuukautta myöhemmin kuin mitä he tavallisesti oli, kun he odotti tätä WHO-suositusta. Ja siitä maailman rokotevalmistajat on oman julkilausumansa tehneet, että he pyrkii tekemään kaikkensa, että rokotukset saadaan ajallaan. Mutta kyllä tässä sillä tavalla ollaan vähän jäniksen selässä, että varsinkin Suomeen niin tämä jakelu tulee tällä kaudella viivästymään. THL:n lääketukkukaupasta Viivi Isoniemelä on tässä tehnyt meille osviittaa siitä, miten tämä nyt tulevalla kaudella tulee olemaan. Siis me ollaan hankittu 1,7 miljoonaa annosta. Siellä on joukossa sekä yksittäispakattuja että 10 annoksen pakkauksia. Ja ne todellakin tulee aikaisempiin vuosiin nähden huomattavasti myöhemmin. Tänä syksynä saapuu yhteensä 6 toimitusta 9 viikon aikana, kun viime syksynä niitä tuli 3 paljon isompaa toimitusta 6 viikon aikana. Nämä viimeiset toimitukset yhteensä 0,7 miljoonaa annosta, mikä tarkoittaa noin 40% koko määrästä, on arvioitu saapuvan vasta marraskuun ensimmäisellä viikolla. Ja tästä kun ne saapuu Suomeen marraskuun ensimmäisellä viikolla, ennen kuin ne on saatettu sitten jakeluautojen kautta teille sinne lääkekeskuksiin ja sairaala-apteekkeihin, niin siinä menee oma aikansa. Ja Viivi on piirtänyt tällaisia käyriä, jossa te näette nyt sitten, että kuinka nämä viime kausi ja tämä kausi tulee eroamaan. Tämä on edelleenkin tietysti ennuste sen perusteella, mitä valmistaja on meille kertonut, koska ne annokset maahan tulee. Näette tosiaan, että viime kaudella niin oli muutama isompi, kolme isompaa isompaa jakeluerää maahan, ja tällä kaudella niin saadaan useampia pienempiä, jotka sitten ulottuu ihan tuonne viikolle 49 asti. Ja jos sitä katsoo niin kuin kumulatiivisesti ajatellen, taas edellinen kausi on punaisella ja tämä kausi on nyt tuolla sinisellä, niin näette, että jakelumäärät niin on takapainotteisia, eli tämän viesti teille on, että sit jos isompia tämmöisiä kampanjatilaisuuksia järjestetään, niin pitää olla sitten varma, että siellä on riittävästi annoksia jakeluun, kun näitä kampanjatilaisuuksia järjestetään. Ja Viivi on tehnyt alustavan jakelun viikolle 41-43, tarkoittaa 7.–25.10. kalenteripäivinä, ja näette, että se ensimmäinen jakeluviikko on tuossa, että pyritään väestöpohjaisesti jakamaan näitä nyt sitten niin, että näitä saadaan mahdollisimman hyvin, mahdollisimman nopeasti kaikkiin pisteisiin niin, että pääsette aloittelemaan ne rokotukset. Ja hyviä uutisia on se, että jo 30.9. niin tämä jakelu pääsee alkuun, eli toivottavasti niin aikataulussa pystytään sitten pysymään, että saatte nämä itsellenne. Etukäteen meille tuli kysymyksiä jo, että onko rokotteiden saapumisaikataulu jo sen verran varma, että uskallamme lyödä lukkoon ja tiedottaa rokotuspäivistä marraskuun 2. ensimmäisellä viikolla, kuten Helsingin kaupungissa suunnitellaan. Jos menee pidemmälle, tulee hankalaksi antaa ekakertalaisille vauvoille se 4. viikon tehosteet, koska tulee joulu vastaan. Ja näinhän se on. Ja me teemme parhaamme, että te saatte ne rokotteet, mutta etten, kuten tuosta aikataulusta näitte, että se 0,7 tulee siellä marraskuun alkuviikolla, niin marraskuun 2. ensimmäisellä viikolla se on ihan nippanappa, että onko ne kaikki rokotteet teillä siellä. Että toivotaan, että on, ja toimitetaan niin hyvin kuin niitä tulee, mutta että voi olla niin, että isommat massarokotustilaisuudet niin pitää siirtää tästä marraskuun 2. ensimmäisestä viikosta hiukan myöhäisemmäksi. Mutta että yksilöpohjaisia rokotuksia niin voidaan hyvin järjestää. Fluent Tetra nenäsumuten rokotteesta, niin niitä on hankittu aikaisempaa enemmän, 116 000 annosta,
joka tarkoittaa, että noin 40% tuosta ikäluokasta 2-6 vuotta, jotka on oikeutettuja maksuttomiin, niin sitä on varattu. Ja tämä määrä on suurin piirtein saman verran kuin sitä viime kaudella meni. Rokotteet tulee 10 annoksen pakkauksissa, ne vanhenee tuossa tammikuun lopussa, eli ne kannattaakin antaa etupainotteisesti heti, miten kun ne tulee. Mutta ne tulee jonkin verran myöhemmin kuin viime vuonna, eli lokakuun puolessa välissä, ja jakelusairaala-apteekille ja lääkekeskukselle alkaa siellä lokakuun lopulla. Eli näitäkin ajatellen, niin ne marraskuun puolen välin rokotuspäivät niin on realistisempi kuin sitä ennen. Ja taas kysyttiin tästäkin asiasta, että tilataanko tänä vuonna enemmän nenäsumuterokotetta. Kyllä, sitä on tilattu enemmän. Ja kysyjä miettii, että voiko hän luvata yli 2-vuotiaiden perheille, että sitä riittää heille, jos tulee tämän vuoden puolella. Ja näin todella toivotaan, mutta että sitä koko ikäkohortille ei ole hankittu sen vuoksi, että tämä on jonkin verran kalliimpi rokote kuin se pistettävä rokote, ja eikä ole haluttu, että sitä menee haaskuuseen, varsinkin kun sitten sen käyttöaikakin on lyhkäisempi kuin pistettävän rokotteen. Eli jos joulukuussa nyt on tulossa 4-vuotisneuvola, niin vanhemmat ei välttämättä halua erikseen lähteä marraskuussa rokotuspäiville, niin toki jos sitä joulukuussa vielä on, niin voi näin sanoa, mutta jos teidän alueella nenäsumutteen ottohalukkuus on suurta, niin ettehän te silloin voi sitä luvata, että sitä siellä joulukuun puolessa välissä vielä teillä on. Saattaa olla jossain muussa neuvolassa, ja josko voitte sitten sopia, että rokotteet kulkee neuvolasta toiseen, niin ainahan tämä on mahdollista. Ja THL:hän muistuttaakin sitä kunnille, että kunta on vastuussa siitä rokotteiden jakelusta ja rokottamisesta. Ja toki teillä on vapausasteita sitten järjestää nämä parhaalla mahdollisella tavalla, kunhan vaan rokotusmerkinnät tulee tehtyä oikein ja lakisääteisesti. No sitten yksi lisäkysymys nenäsumutteeseen, että jos lapsi ei ole oikeutettu saamaan nenäsumutetta ikänsä takia, voiko vanhemmalle piikkikammoiselle lapselle antaa silti nenäsumutteen, ja vaihtoehto voi olla, että lapsi jää rokottamatta piikkikammon takia. No tämä on vähän vaikeampi kysymys, ja jos mennään ihan lain mukaan, niin silloin 7 vuotta täyttänyt lapsi, jos hänellä ei ole mitään lääketieteellistä riskiä, tai jos hän ei kuulu mihinkään lähipiiriryhmään, niin ei ole tähän oikeutettu. Että silloin, jos ei haluta antaa se rokote, mikä hänelle ohjelmassa kuuluu, eli pistetty rokote, jos tämmöisiä indikaatioita on, niin sitten hänelle pitäisi kirjoittaa resepti, ja vanhempien pitäisi käydä hakemassa se nenäsumuterokote sieltä apteekista. Varsinkin tässä kauden alkuvaiheessa, jolloin toivotaan, että kaikki ne, jotka on maksuttomiin rokotteisiin oikeutettuja, niin pystyy sen saamaan. Ja silloin tietysti pahin mahdollinen skenaario on se, että tämä lapsi jää rokottamatta piikkikammon takia. Nämä on vähän semmoisia veteen piirrettyjä viivoja, että miten sitten tehdään. Että varsinkin kauden alussa halutaan varmistaa se, että ne, jotka on oikeutettuja, niin ne tulee saamaan ne omat rokotteensa. No sitten Viivi haluaa muistuttaa meitä siitä, että influenssan käytöstä ja hävikistä, niin seurantatiedot on hirveän tarpeellisia. THL pitää seurata rokotteiden tarvetta ja rokotusten käyttöä ja myöskin rokotteiden hävittämistä, koska sitä tietoa sitten käytetään meidän seuraavan kauden rokotehankintojen tueksi. Influenssarokotteita annetaan laajalti terveydenhuollon eri toimipisteissä, ja te olette olleet hyvin luovia siinä, miten te olette löytäneet keinoja influenssarokotuskattavuuden kohottamiseksi ja erilaisten luovien toimipisteiden avaamiseksi. Influenssakauden lopulla jokaisessa kansallisen ohjelman influenssarokotetta antavissa rokotuspaikoissa tulee sitten kuitenkin koota tiedot käyttämättä jääneiden rokotteiden määrästä. Sairaala-apteekit ja lääkekeskukset on niitä, jotka kerää näitä tietoja ja käyttää niitä myöskin oman jakelun suunnittelussa ja ilmoittaa sitten sen kokonaismäärän THL:lle, että kuinka paljon teidän alueella niitä influenssarokotteita on käytetty ja kuinka paljon jäänyt käyttämättä. Ja niiden meille toimitettujen tietojen perusteella sitten Viivi on tehnyt tämmöisen taulukon,
näette siinä hävikkitilastoa edellisiltä kausilta. Jos katsotaan nyt tuota kautta 2018-19, niin me ollaan toimitettu yhteensä 1,7 miljoonaa annosta sinne kentille. Ja sairaala, apteekit ja jakelukeskukset on sitten toimittaneet niitä edelleen, ja niitä on valtakunnalliseen rokotusrekisteriin ilmoitettu annetuksi 1,2 miljoonaa annosta. Hävitetyksi on sairaala-apteekit ja lääkejakelukeskukset kertonut 58 000 annosta. Ja tämä jättää sitten niin sanotut kadonneet annokset, joka tarkoittaa sitä, että meillä ei ole varmaa tietoa, että mihin ne on käytetty. Viime kaudella tiedetään, että niitä on toimitettu työterveyshuoltoon, esimerkiksi just sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten rokottamiseen ja myöskin puolustusvoimille, opiskeluterveydenhuoltoon ja yksityiseen terveydenhuoltoon, joka toimii työterveyshuoltona ja sitten tämmöisellä sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille. Mutta kaiken kaikkiaan niin on aika hälyttävää, että meillä on jo lähestulkoon 500 000 kadonneen annoksen metsästyskäynnissä. Et me ei todellakaan tiedetä, mitä niille on tapahtunut, ja tämä oikeastaan sitten korostaakin sitä, mitä Susanna Jääskeläinen valtakunnallisesta rokotusrekisteristä meitä haluaa muistuttaa näistä merkinnöistä potilasasiakirjoihin. Eli mitkä on ne sähköisen kirjaamisen hyödyt? Ne on se, että rokotukset kirjataan huolellisesti, se on osana teidän ammattitaitoa ja laadukasta rokotustoimintaa. Ja siitä on itse asiassa niin olemassa ihan tartuntatautilain asetus, että rokotukset tulee kirjata potilasasiakirjaan rokotusten seurantalomakkeelle tai vastaavaan kohtaan sähköisessä tietojärjestelmässä. Ja kun nämä tiedot on kirjoitettu rakenteisesti, niin se on perusta tiedon kehittyneeseen käyttöön. Ne on silloin kaikkien käytettävissä samassa muodossa, ja kaikki järjestelmät ymmärtää ne myöskin samalla tavalla. Eli huolellinen kirjaaminen ja kattava tiedonsiirto potilastietojärjestelmistä, se mahdollistaa tämän rokotustietojen tallentumisen valtakunnalliseen rokotusrekisteriin ja potilastiedon arkistoon. Ja tämähän on se meidän perusta siihen, että me sitten voidaan käyttää tätä sähköisen kirjaamisen tulosta rokotusrekisteriin. Se siirtyy kantapalveluun, sitä voidaan käyttää rokotuskattavuuden seurantaan ja rokotusohjelman vaikutusten arviointiin, kuten tehon ja haittojen arviointiin, hankintojen suunnitteluun, alueellisten rokotuskattavuustietojen, terveyskeskusten rokotustoiminnan omaan suunnitteluun. Ja myöskin Omakannasta kantapalvelun kautta kansalainen voi itse katsoa, että mitä rokotteita hän on saanut influenssan ja muiden osalta. Jos me nyt sitten katsotaan, että miten tästä on edelleen kirjattu, niin tuolla on toi Hilmon sosiaali- ja terveydenhuollon hoitoilmoitus, tiedot samoissa kansissa, niin voitte käydä lukemassa siitä tarkemmin, että mihin tällä pyritään. Rokotusrekisterihän kertyy tietoa ensisijaisesti julkisesti perusterveydenhuollossa annetusta rokotuksista tällä hetkellä. Tarkoittaa siis terveyskeskuksia, neuvoloita, kouluja, opiskeluterveydenhuoltoja. Mutta puute on se, että tällä hetkellä rokotustietoja niin saadaan vain puutteellisesti yksityisiltä palveluntarjoajilta ja eikä erikoissairaanhoidosta laisinkaan. Mutta tämä tiedon keruu on, sitä pyritään tehostamaan niin, että se kaikki saataisiin todellakin yksiin raameihin. Ja sen on tarkoitus tämän Hilmo-tiedonkeruun laajentua yksityiselle sektorille ja työterveyshuoltoon, jolloin se mahdollistaisi raportoinnin myös siltä alueelta. Ja silloin, kun se tieto on siellä luotettavasti, niin silloin me voidaan myöskin luottaa näihin karttoihin, mitä tuossa äsken katsottiin, ja niitä voidaan eri aluejaoin. Tässä nyt on maakuntapohjaisesti, jos katsotaan näitä 65 vuotta täyttäneiden influenssarokotuksia, niin voidaan sitten nähdä erilaisia alueellisia eroja, ja voidaan miettiä, että miksi tuolla nyt sitten on esimerkiksi läntisessä Suomessa ja Oulun seudussa, niin miksi rokotuskattavuudet on jonkin verran alhaisempia kuin muualla Suomessa. Ja näillä on sitten teille itsellennekin hyvä osviitta siitä, mihin teidän olisi hyvä panostaa. Ja jos samaan katsoo nyt sitten terveyskeskustasolla, niin jopa sillä tasolla voidaan sitten miettiä, että miksi meidän alue on erilainen kuin esimerkiksi Siilinjärven hyvä 65% kattavuus tai Puolangan
60% kattavuus, että miksi se on niin erilaista kuin Oulun seudussa, jossa ollaan tuolla vajaan 30% kiippeissä, että se antaa teille itsellennekin sitten luotettavasti osviittaa siitä, että missä teidän kipukohdat on. No, miten noi rokotukset kirjataan oikein? Asetuksen mukaan potilaskertomukseen tulee kirjata tuo rokotetun henkilötiedot, rokotuspäivämäärä, rokotteen nimi ja varsinkin sen rokotteen eränumero, koska se on tärkeä osa sen kattavuuden ja turvallisuuden seurantaa. Rokotusrekisterissä niin rokote tunnistetaan ensisijaisesti tuosta eränumerosta. Ja sehän on merkitty siihen pahviseen rokotepakkaukseen. Sitten pistokohta merkitään, rokotustapa merkitään ja rokottajatiedot merkitään. Miten te kirjaatte rokotukset oikein, niin se tulee rakenteisessa muodossa sinne potilasasiakirjaan. Tilastoidaan rokotustapa käynniksi potilastietojärjestelmään ja silloin se kytkee sen siihen tilastointiin. Ja sitten se pitäisi merkitä myöskin toteutuneeksi, koska jos sitä ei niin merkitä, niin silloin se jää roikkumaan sinne eikä tilastoidu. Tiedot annetusta rokotuksesta siirtyy potilastietojärjestelmästä rokotusrekisteriin osana avohilmon tietokeräystä vain, jos tuo rokotustapahtuma on tilastoitu. Muuten se jää taas katveeseen ja se muodostaa yhden ongelmallisen kadonneet annokset -episodin. Niitä ei saa kirjata tai tilastoida toimistotyönä eikä avustavana suorituksena. Se koskee myös opiskelijoita, jos he tekevät näitä töitä. Eli se pitää olla varsinainen käynti potilasasiakirjaan. Nämähän on erityisesti tärkeitä silloin, jos te teette ryhmärokottamisia ja kampanjarokotuksia ja sitten jälkikäteen kirjaatte ne sinne, niin ne täytyy mennä potilasasiakirjan merkintään. Ne on hyvä merkitä tietysti ihmiselle itsellensä siihen rokotettavan terveyskorttiin tai kansainväliseen rokotuskorttiin tai lapsuuden terveyskorttiin niin, että siitä jää merkki myös ihmiselle itselleen, varsinkin sellaisille ihmisille, jotka ei ole tottunut käyttämään kantapalveluita, omakantapalveluita, mutta että heitä voi sinnekin ohjata, että osaavat sitä hyödyntää. Nämä kansallisen rokotusohjelman mukaiset saajalle maksuttomat influenssarokotteet, niin niissä on haasteita. Haaste on se, että tuo kohderyhmä on laaja, että influenssarokotuksia annetaan useissa sosiaali- ja terveydenhuollon toimipaikoissa ja käytössä on paljon erilaisia potilastietojärjestelmiä ja vaihtelevia kirjaamiskäytäntöjä. Ja kun niitä influenssarokotuksia järjestetään, siinä järjestämisessä pitäisi huomioida myös se, että vastuu kansalliseen rokotusohjelmaan kuuluvien rokotusten käytön järjestämisestä kuuluu kunnille. Ja ymmärretään, että rokotuksen saaminen pitäisi olla helppoa ja vaivatonta, mutta toisaalta ne rokotusten kirjaaminen, se pitäisi olla asianmukaista ja sen tiedon pitää siirtyä sinne kansalliseen rokotusrekisteriin osana sitä avohilmaa. Toimipaikkakohtaiset ja kiraiset ohjeet rokotusten kirjaamisesta ja tilastoinnista niin pitää olla olemassa niin, että jokainen, joka rokottaa, tietää myös, miten hän kirjaa. Ja siihen kirjaamiseen ja tilastointiin niin olisi hyvä olla siellä paikan päällä perehdytys niin, että ei tarvitse sitten arvuutella tai ettei tule väärin merkittyä. Jos kunta on tehnyt sopimuksen yksityisen tai muun palvelutarjoajan kanssa kansallisen rokotusohjelman rokotusten järjestämisestä, niin kunnan on sitten myöskin valvottava se, että rokotteita käytetään rokotusohjelman mukaisten kohderyhmien rokotuksiin, ne mitä tuolla on lueteltu, että ketkä on oikeutettuja saamaan niitä maksuttomia rokotteita. Ja myöskin se, että rokotteesta itsestään tai vastaanottokäynnistä tai rokotusten kirjaamisesta tai tiedonsiirrosta, niin ei saa periä maksua rokotettavalta, vaan se pitää tämän rokotettavan järjestelmän sitten hoitaa. Rokotukset kirjataan asianmukaisesti, tiedonsiirrosta avohilmon kautta rokotusrekisterin pitää huolehtia. Ja kunnan kannattaa siinä sopimuksessa yksityisen toimijan kanssa edellyttää, että yksityinen palveluntarjoaja liittyy HILMO-hoitoilmoitusjärjestelmään, koska sitä kautta tuo tieto välittyy sitten valtakunnalliseen rekisteriin ja päästään eroon sitten tuosta vajaan 500 000 kadonneen annoksen ongelmasta, missä me tällä hetkellä ollaan. No, miten me sitten seurataan epidemian etenemistä tällä kaudella, Niina, sulla on varmaan meille tästä viisautta kertoa.
No, jatketaan seurantaa kuten ennenkin, mutta että käydään vähän sitä, niin kuin, että miten me itse asiassa toteutetaan, miten me saadaan tietää, minkälaisia viruksia meillä kiertää, miten epidemia etenee ja muuta. Mistä me sitten teille aina pystytään kertomaan ja raportoimaan, jotta te pystytte niistä meidän muun muassa ajantasaisesta katsauksestamme katsomaan. Kuten tässä on nyt moneen otteeseen jo tullut esille, niin influenssavirukset on erittäin muuntuvia ja niille on hyvin tyypillistä se muuntuminen ja sitä muuntumista tapahtuu jatkuvasti. Joka kerta kun virus lisääntyy, niin saattaa syntyä uudenlainen muunnos, joka saa sitten vallan ja lähtee kiertämään epideemisenä. Ja tämä influenssaseuranta, niin se on kansainvälistä yhteistyötä. Se tapahtuu tämän KISIR-verkoston kautta. Tämä kansainvälinen yhteistyö, siihen osallistuu kansalliset influenssakeskukset. Niillä on erittäin tärkeä rooli siinä, että ne raportoi WHO:lle ja Euroopan sisällä Euroopan tautikeskukselle myös, niin minkälaisia viruksia kussakin maassa kiertää ja miten epidemia etenee, onko jotain poikkeavaa epidemia-aikana, koska nämä kaikki tiedot pyritään välittämään teille ja kaikille muillekin niin epidemian alussa, mitä me vaan tiedetään epidemian aikana ja tietysti sitten epidemian lopussa. Ja näillä kaikilla on niin kuin se hyvin tärkeä rooli ennen kaikkea siinä, kun me seurataan sitä kiertäviä viruksia, että me saataisiin siihen tulevan kauden rokotteeseen aina päivitettyä virukset, jotka todennäköisesti tulevat seuraavana epidemiakautena aiheuttamaan epidemioita. Näitä kansainvälisiä influenssakeskuksia tuossa alhaalla karttakuvassa on laitettuna pisteet, missä näitä kansainvälisiä influenssakeskuksia esiintyy. Tällä hetkellä niitä on 115 maassa, joissakin maissa on useampi. Ja Suomessa tämä kansallinen influenssakeskus toimii THL:ssä. Sen perusteella, mitä nämä kansalliset influenssakeskukset raportoi kiertävistä viruksista ja epidemiasta, niin WHO:n asiantuntijaryhmä antaa rokotevirussuosituksen 2 kertaa vuodessa erikseen pohjoiselle ja eteläiselle pallonpuoliskolle. Nämä seurannan tavoitteet, ne on tässä tullut koko ajan ja niitä tavoitteiden kautta ja sitä seurannan kautta saatuja tuloksia ollaan myös esitelty ja esittelinkin tuossa aiemmin, kun kerroin mikä viime kaudella oli. Mutta se ennen kaikkea nämä tavoitteet käyty tarkemmin tai käyty selitettynä, niin on se tunnistaa se epidemian käynnistyminen ja saada siitä ajantasaista tietoa. Seurata niitä epidemisesti kiertäviä niin kuin viruksia ja havaita niissä tapahtuneita muutoksia verrattuna rokotevirukseen. Ja sitä kautta raportoida siitä ja vaikuttaa siihen mahdollisesti, että jos tarvitsee päivittää rokoteviruksen. Seurata myös lääkeaineresistenssi. Influenssaa vastaanhan on lääke, jota voidaan käyttää, lääkäri voi poikkeustilanteessa käyttää, kuten vakavan taudin kuvan tilanteessa tai jopa ennalhoidossa, että ennaltaehkäisyssä. Ja tunnistaa tämmöisiä epätavallisia uusia influenssaviruksia ja niiden aiheuttamia epidemioita, seurata vakavia tehohoitoon johtaneita infektioita ja mahdollisesti tunnistaa, onko siellä jotain tekijöitä, jotka on altistanut tälle vakavalle taudille, tai onko esimerkiksi joku tietynlainen virus, joka on mahdollisesti altistaa vakavammalle taudinkuvalle. Ja kaiken tämän, mitä sit saadaan myös, niin arvioida influenssavirusinfektioiden tautitaakkaa sekä sitä rokotteen tehoa. Ja tästä kaikesta me raportoidaan koko epidemiakauden aikana sitä mukaan, kun meille uutta tietoa tulee. No, miten me tämä virusten, kiertävien virusten seuranta toteutetaan? Meillä on sovittuja anturipisteitä, perusterveydenhuollon anturipisteet ja sairaaloiden tehohoitoyksikkö, jotka toimittaa meille näytteitä potilaista, joilla on influenssan kaltainen tauti. Tästä me nähdään juuri, saadaan selville sitä, kun me saadaan näitä näytteitä, mitkä on influenssapositiivisia, me voidaan seurata sitä epidemisenä kiertävien virusten
ominaisuuksia ja mahdollisesti muuntumista. Suomikarttaan on laitettuna paikkakunnat, joissa meillä esiintyy näitä anturipisteitä, ja siinä on juuri kuvattuna se, että me haluamme tietoa eri puolilta Suomea kiertävistä viruksista, koska tässäkin voisi olla eroja. Sitten me seurataan tosiaan sitä influenssan kaltaisen taudin vuoksi tehtyä potilaskäyntejä perusterveydenhuollossa, ja tämän avulla me pyritään niin kuin saada tietoa siitä, milloin epidemia käynnistyy, kuinka se etenee, mikä on se voimakkuus ja onko jotain muita poikkeavia piirteitä epidemiassa. Ja seurataan sitä influenssakauden aikaista ja esiintyvää ylikuolleisuutta. No, palataan taas, miten sitten rokotusten seuranta tapahtuu. Niin, sä sanoit, että me seurataan tehoa, ja näinhän me ollaan tehty jo useamman kauden aikana, että sieltä yhdistelemällä sitä rokotuskattavuus ja näitä laboratoriolöydöksiä influenssasta, niin me voidaan sitä tehoa seurata. Mutta sen edellytyshän on se, että ne merkinnät on kohdallaan ja että me voidaan luottaa näihin käyriin annetuista influenssarokoteannoksista, jotka näyttää vuosi vuodelta niin nousevan, ja osittain tässä tietysti vaikuttaa se, että ne tiedot siirtyy paremmin ja osittain myöskin se, että niitä rokotteita annetaan paremmin, joka näkyy sitten tuolla kartoilla, mitä äsken just katsottiin. Vaikuttavuus ja teho, niin niitä meidän on tarkoitus katsoa ja antaa ulos näitä tietoja siellä ajantasaisen influenssakatsauksen sivuilla sillä tavalla, että kerrotaan, että miltä se teho nyt näyttää ja kuinka hyvin kiertävät virukset vastaavat rokoteviruksia. Ja sitten kauden päätyttyä niin me voidaan kertoa, että mikä se lopullinen rokotteen teho oli. Mutta tämä on aika mielenkiintoinen kuitenkin tämä influenssa, että se teho elää ajassa, koska viruskin elää ajassa. Et molemmilla tavoilla me seurataan kattavuutta, tehoa ja tietysti turvallisuutta. Muistetaan kuitenkin se, että Suomessa lääkeviranomainen eli Fimea on vastuussa siitä haittaseurannasta. Eli Fimea vastaanottaa niitä teidän lähettämiä turvallisuusraportteja, haittaepäilyjä, ja sitten jos sieltä löydetään jotain hälyttävää, niin sitten THL auttaa Fimeaa selvittämässä näitä turvallisuusasioita. Kiitän ja toivotan kaikille turvallista influenssakautta.